perusasiat. Niille, joiden aika on tullut, se ei koskaan ole liian myöhäistä. Syksyllä 1915 Säynätsalon kouluun tuli suuria ja pieniä, tuli aivan lukutaidottomia ja tuli vähän lukemisen alla olevia. Vuonna 1921 uusi ja upea koulurakennus oli Keski-Suomen suurimpia. Koulu herätti huomiota saarten ulkopuolellakin. Kansakoulu meillä on komea, hirret ovat Parviaisen omia. Oppilasmäärä koulussa pysyi runsaana alusta asti, mikä todisti koulun tarpeellisuutta, ja sillä annettiin arvonantoa. Enimmillään kansakoulussa oli oppilaita 228 vuosina 1934–35 ja vastaavasti pienimmillään 1982–83, jolloin oppilaita oli 82. Koulutyö alkoi ja opettajat tarttuivat tomerasti toimeen. Mainittakoon, että Timo Taimiho on koulun pitkästä historiasta vasta 4. johtaja. Opi kaikki aakkoset. Kun vertaa lukujärjestyksiä vuosilta 1915 ja 2005, huomaa hämmästyksen, että eroja ei ole niin paljon kuin luulisi. Tuntimäärät vaihtelevat, mutta silti löytyy tuttuja oppiaineita. Uskonto, lukeminen, laskento, laulu. Mielenkiintoisiakin yksityiskohtia löytyy paljon. Esimerkiksi maanpuolustusoppi vuosina 1941–45. Ja ruotsinkielinen opetuskokeilu 1960. Koulun tärkeä ja arkipäivän toimintaa olivat kerhot, juhlat, retket ja kilpailut. Vanhemmat ovat aina olleet mukana koulun toiminnassa. Pitkästä iästä huolimatta taitaa se arkinen koulunkäynti olla osittain samanlaista kuin joskus kauan sitten. Koulun paras paikka on edelleen piha. Potkukelkat ovat vaihtuneet pyöriin. Alkava työpäivä tuo aina mukanaan kavereiden tapaamisia, opiskelua ja tietysti aamujonot. Stadis, avasit ikkunallaan
Tsiika jengi, jotka kadulla dallaa. Tsiika jengi, kuokei kalalla vallan. Niin monenlaista kulkijaa tiellä samalla. Yks on punkkari, pääsirokeesi. Maiharit ja mehukatti, kanisteri beesi. Suo kiljuu ja näyttää poliiselle finkkuu. Mummat kertaa kaukaa, kun tää kadulla liikkuu. Entä toinen vaan rassaa mopoa ja pelaa lätkää. Kiroilee ja vääntää väli tunnis Martti sätkää. Aamujonot on varmaan Säännötsalon koulun historiassa pisimpään säilynyt perinne, josta ei ole haluttu luopua. Jokaisen koululaisen suosikkitunti on varmaan edelleen ruokatunti. Lehtisaaren koulukeskuksen keittiö valmistaa maittavaa ja monipuolista ruokaa kasvavan lapsen tarpeeseen. Koulunkäyntiavustajat, kuraattori, koulupsykologi, kiinteistöhoitaja ynnä muut ovat tärkeitä nykypäivän henkilökuntaa. Mutta kyllähän siistiä on se yksi arvokkaimmista. Muistatkos vielä, että minnekäs tämä käyttävä menee, tai että naakat pesivät vieläkin ullakalla? Tai että vanha pannuhuone on jo aikansa elänyt. Mutta opetus on ja pysyy Säykin koululla.